Piitulle iso tapahtuma, kun tuli näitä pentuja. Kyllä oli onnellinen äiti. Ja oli onnellisia lapsia. No se oli tosi sellainen, no hyvä kaveri ja sosiaalinen niin kuin kaikkien kanssa. Ja sen kanssa oli oikeasti kiva olla, eikä se murisu, eikä mitään. Se oli aina niin kuin kiltti kaikki. Sudet nappasivat Iitun vaittisten kotipihasta. Kahdet pennut tehneistä perheenjäsenestä on muistona enää valokuvia. Siinä näkyy Iitun tassut näin, josta oikeastaan jäi vaan pieni pätkä jäljelle sitten. Enempää ei uskalla kertoa, ei raski kertoa. Ja kyllä oli kova ahkera metsässä kulkemaan ja hirviä haukkumaan. Kaikki se on hirvikoja. Näin se meni. Oli niinku 8,5, se olisi tullut niinku reilun 3 kuukauden päästä, niin 9 vuotta. Ja se oli koko ajan sun kaveri? Joo, koko. Pohjois-Karjalan riistanhoitopiirissä susivahinkoja on tilastoitu 10 vuotta. Viime vuosi oli synkin. Riistapäällikön kartassa on 34 mustaa rastia. Jokaisen rastin takana on surullinen tarina menetetystä ystävästä. Kyllä näissä maastossa metsällä tapahtuneissa vahingossa yleensä on asialla lauma. Joskus pihapiireistä yksittäinen susi käy sitten ravinnokseen koiran hakemassa. Muutama koira putoaa sudenhampaista ja eläinlääkärit paikkaavat vuosittain kalliita raajarikkoja. Viime vuonna 9 tapausta tämmöistä, että susi pääsi repimään koiraa, mutta koira on selvinnyt hengissä. Tuleeko siitä vielä metsästyskoira? No, sen aika näyttää monesti. Siinä voi käydä niinkin, että koirasta ei ole enää metsästyskäyttöön sen jälkeen. Eli se on traumaattinen kokemus myös koiralle? Kyllä. Koko maassa sudet tappoivat varmuudella viime vuonna noin 60 koiraa. Tapauksia löytyy Pohjois-Karjalan lisäksi ainakin Kainuusta, Parikkalan Imatran seudulta, Luumäeltä, Vehkalahdelta, eri puolilta Savoa ja Hämeestä, Kuhmoisten ja Oriveden seudulta. Moni omistaja ei edes ilmoita vahingosta. Tässä lepää Jeppe, 3-vuotias Suomen pystykorva. Susi tappoi Jepen joulun aatonaattona kotipihaan Outokummussa. Jouluna päivänä sitten lähdin katselemaan ja vedethän löytyy tuossa jalalla. Pihapiiristä ja sieltähän sitten metsään johti ne verijäljet ja löytyi ne haudattuna. Kuinka pitkästi tästä oli menty tätä tietä pitkin? Siinä oli jo 100 metriä, että loppui tuota metsää matka. Miksi susi oli haudannut? Todennäköisesti varas ruokkaa seuraavaan päivään, koska aina ei voi sitä saalista saada. Sille päivälle susi oli jo syönyt? Mitä? Ja väisti jonkun jäljistä. Minkälainen vahinko tämä oli teille? No, se oli meille perheenjäsen, jahtikaveri ja niin edelleen. Mutasin perhe on hankkinut uuden koiran menetystä lievittämään. Monilta koiranpito loppuu suden hyökkäykseen kokonaan. Jeppe odottaa nyt maan sulamista ja omaa hautapaikkaa. Onko se kaukana tästä pihapiiristä? Aivan tuossa lähipiirissä. Se on ollut hänelle äärettömän vaikea paikka, kun ei isä, ei äiti, ei veljet ymmärrä hänen tunteitaan. Mutta koira on siitä hyvä, että jaksaa kuunnella, jaksaa omalla tavalla ymmärtää ja jaksaa aina lähteä mukaan lenkille, ulkoilemaan. Jos se pelkäsi jotain, niin sillä meni aina minun taakse piiloon. Kyllä se sillä ainakin luotti ja sille. Sudet olivat jäljistä päätellen raahanneet Iitun tästä näin ja tuohon, missä on tuo yksi keskellä oleva koivu. Pari suolenpätkää jäi, häntää jäi jäljelle tämän verran ja sitten ainoastaan koiran tassusta tämmöinen, josta tunnisti näistä kynsistä. En mä voinut katsoa, enkä voinut katsoa niitäkään, mitä siitä jäi jäljelle. En mä voinut katsoa mitään. Vihaatko sinä nyt susi? Ihan. Vihasitko sinä ennen tätä tapaa? En, enkä minä pelännyt, että niitä olisi ollut missä tuolla. Iitu lepää siinä ja ikävä on suunnaton. Se aina niinku vartioi pihaa, että jos tuli vieraita, niin se aina ilmoitti, se rupesi haukkumaan. Ja aina piti huolta silleen, että ei tullut mistään
Meillä on ollut koiria aina, mutta yhdeltä koiralle ei ole tämmöistä kohtaloa tullut. Saksalaisen TV-kasvun ja kirjailijan Roman Schatzin kohtalo oli